I am Polygroid and you are learning at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Flixaria. Sä halusit tavata. Honka sua. Mä en heti yhdistäny. Kun teillä on eri nimi. Mun mies on tuolla eturivissä. Ollu kymmenen vuotta. Merihaara, Marko. No joo. Ennen kuin mä palkkasin. Tuuli sireenin Memfiin, sillä oli jo hyvä visio uudesta vierotuslääkkeestä. Siitä tuli sitten rehaksin. Se oli tehnyt ominpäin jotain kokeita. Se sai hommattua tarvittavaa. No käytännössä laitonta. Tavaraa Olavi Schultzin avulla. Mutta ei saanut lupia. Erään tietyn. Levometadonin ainesosiin. Se oli olennaisin siinä lääkkeessä. EUn kemikaalivirasto myöntää. Lupia. Mieheni Jussi oli siellä töissä. Juurikin näin. Tuuli lahjoi sun miehes ja sai luvan. Mihin tää sun tieto perustuu? Ja ku Tuulil oli kaikki kama. Mitä se tartti? Se teki helvetin hyvän demon. Ja mä palkkasin sen. Mihin perustuu tieto? että Jussi olisi sekaantunut tähän. Tuulin mukaan joku teikäläinen. Pääsi sun miehes jäljille. Jussia ei koskaan syytetty mistään. Ei ees epäilty. Se sai töitä hampurista. Jonka mä järjestin sille. Sun miehestä alkoi tulla riski. Meidän hankkeelle. Mun mies tapettiin Saksassa. Sitä mä en tieni. Mulla ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Entä tuuli sireenillä? Tuuli ois voinu olla vaikka mun tytär. Sulla on just poika kuollu, ei tytär. Niin. Minkä takia sä kerrot? Tän kaiken mulle. Mä haluan, että sä selvität. Kuka ne tappoi? Olavi Schultziin löytyi uusi yhteys. Ei Nea Parma vaan sen äiti Tanja. Se oli Schultzin potilas. Tanja Parma siis kuoli siihen leikkaukseen. Joo. Paitsi että se kuoli masennus. Lääkkeiden yliannostukseen. Lääkkeet määräsi Olavi Schultz. MMM. Nainen vaihtoi lekuria ja tää Schultz. Määräsi paljon vahvempaa kamaa. Tanja veti niitä viinan kanssa. Ja se siitä sitten Mistä tämä tiedetään? Tanjan veli. Jouni Paarma teki asiasta kantelun. Ja. Se ei johtanut mihinkään. Eli kaikilla uhreilla. Ei ookaan yhteyttä Neaan. Luukas Roihalla ja Tuuli Sireenillä. On yhteys Neaan. Unto Borgilla on yhteys Jouni Paarmaan. Ja Olavi Schultzilla Tanja Paarmaan. MHM. Kristerillä ei oo yhteyttä kehenkään. Toistaiseksi ei oo. Mitä jos korentto kosti näiden? Kaikkien parmojen puolesta. Ei tossa oo mitään logiikkaa. Ei se mahotonta oo. Niin, no. JP, kaiva esiin kaikki tieto. Esiin mitä löytyy. Jouni Paarman onnettomuudesta. Mitä tarkoitat? Mä haluun tietää. Miksi se auto suistui tieltä? Okei. Okay. Hyi helvetti. Se on homeessa, älä syö sitä. Meni jo. Urpo. Se voi olla myrkyllinen. Mitä? Annos tekee myrkyn. Toksikologian isä paraseso sano. Niin joskus 1500 luvulla. Sä voit syödä pienen biitin tota. Mutta jos syöt sitä paljon, saat ruokamyrkytyksen, okei. Sen äijän oikea nimi oli Tiofrastus Filippus Aureolus. Bombastus von Hohenheim. Aha. Se oli mun tärppi lääkikseen. Oot sä pyrkini lääkikseen. En koskaan mennyt pääsykokeisiin. Ois ehkä kannattanut. Tohtori Nurmi. Ehkä me ollaan ajateltu, Tää juttu väärinpäin. Mitä sä tarkoitat? Ehkä kristeriin ei ollut tarkoitus. Testata lääkettä vaan myrkkyä, jonka oli tarkoitus tappaa. Testasi myrkkyä. Niin. Rehaksiinin kehitystyössä. Oli jotain tosi isoja ongelmia. Narkkarirotat kuoli. Ehkä ne kehitti vahingossa myrkyn joka. Tappaa jättämättä jälkiä. Aika moni rikollisjärjestö tai valtio. Ois siitä enemmän kuin kiinnostunut. Ja Krister ois antanut niille myrkkyä. Sen sijaan että. Antanut niille vierotuslääkettä. Joo. Ja Lauralle. Se muistinmenetys. Oli vaan hyvä bonus siinä. Okei. Mut miten toi liittyy. Korentoon ja niihin murhiin. Tuuli Sireen oli lääkkeen pääkehittäjä. Uhri numero yksi. Krister oli myös uhri. Kaikilla uhreilla on yhteys Memfiin. MHM. Mut miten se liittyy siihen, että uhreilla oli yhteys Paarman perheeseen? No vitustako minä nyt tiedän? Sori. Ei se mitään. Ei, ku tää menee just niin että kaikki alkaa neasta. Meidän jäljet päättyy kansasiin, jossa se tapasi kuolin yönään. Tän mystisen ibitsamiehen. Sinä yönä kun se kuoli. Mä luulen, että se ei eestieni. Ketä se meni tapaamaan? Toivois liittyy siihen, että se ois joku. Joka soitti sen livechattiin. Joo. MHM. Mut ei me pystytä tutkiin sitä. Niitä striimejä ei oo tallennettu. Ehkä Nea tallensi ne kaikki ite. Mä ainakin tekisin niin. Miksi? Turvallisuuden vuoksi tietenkin. Käydään ne Nean tavarat läpi. Täällä on vaan yksi tiedosto. Se on video. Se on nauhoitettu. Pari päivää ennen kuin Nea kuoli. Se on varmaan poistanut niitä sitä mukaan. Ku on tullut uusia videoita hedelmäsalaattia. Sit sä huomaat, et sä puhut tuntitolkulla. Palavereja toisensa perään. Eiks toi oak Krister Merihaara? Sulla on sit varmaan ollut. Aika rankka päivä. Vähän oli, joo. Oh. On. Pitäiskö sun sit rentoutuu? Pitäiskö sun ottaa? Toi aamutakki pois. Ehkä mä kohta otankin. Vai oliks sulla jotain erityistä? Mielessä tänään. Vai? Tota. Hei, mä otan kohta. Uudestaan yhteyttä. Halo, mitä nyt? Yhteys jäi päälle. Krister ei vaan tajuu sitä. Se tarkoitti sitä. Et ne haluu todisteita. Et se aine toimii. Niitten mielestä. Kuolleet rotat ei ihan riitä. Totta vitussa ne kuolee. Ne haluu olla varmoja. Että se myrkky oikeesti toimii. Lopetan nyt, ei näitä puhelimessa. Saatana. Onks tää auki vielä? Haloo. Haloo, oot sä siellä? Mä kuulen sun hengityksen. Sä oot siellä. Laita se kuva päälle. Et mä nään sut. Pistä se kamera päälle nyt. Hei. Krister on se ibitsamies. Se otti Nean uudelleen yhteyttä ja tarjosi sille jotain diiliä. Rahaa tai duunia ibitsalta tai jotain. MHM. Mut sit jotain meni pieleen. Kenen kanssa se tossa puhuu? Sen kanssa se on järkänny kaiken. Ois loogista, et se ois joku Memfistä. Krister tuskin osasi. Kemiaa niin hyvin että ois ite osannut Valmistaa sen myrkyn. Meidän pitää puhuttaa. Koko Memfin porukka läpi. Hirvee homma. Siihen menee ainakin kaksi viikkoa. MHM. Silti. Hei. Miten sä voit? Ihan ok. Pitää ottaa iisisti jonkun aikaa. MHM. Te ootte varmaan huomannut, että tekijä on vasuri. Ai on. Joo, kattokaa nyt. Tämä maalausjälki kertoo tekijän kätisyyden. Oikeella sä maalaisit sen tähän suuntaan. Mut mä tekisin näin. Sä oot vasenkätinen. Molempikätinen. Kirjoitan oikeella, piirrän vasemmalla. Älkää kysykö miksi. Onks noin muutkin tehty vasurilla? Tosta ei osaa sanoa. Mut tää on itse asiassa tehty oikealla. Ja nämä viillotkin on tehty oikealla. Tosta pellosta ei voi sanoa. Tarkoittaako tämä sitä, että Kristerin tappoi eri tyyppi kuin nämä kaksi muuta? Jos multa kysytään, niin joo. Hyvä. Ota sä se pädi mukaan. Mä otin tämän Memfistä mukaan. Ne puhuu tässä rehaksiinista. Tässä on molemmat Sireenin siskokset. Avaa toi linkki. Okei. Okay. Lääkeyhtiö Memfin. Rahalahjoitusta Helsingin kaupungille. Oli luovuttamassa Memfin. Kehitysjohtaja Tuuli Sireen. Assistenttinsa Sanna Sireenin kanssa. Assistentti. Se on varmaan aina ollut siskonsa varjossa. On tarkoitettu kokonaisuudessaan huumevieroitustyöhön. Tuuli Sireen johtaa. Memfin tutkimusryhmää. Näet saton, joka kehittää uutta käänteen tekevää huumevieroituslääkettä. Sanna on vasenkätinen. Rehaksiinia. Lääkkeellä tullaan hoitamaan huumariippuvaisia tehokkaasti ilman normaalien korvauslääkkeiden aiheuttamia vieroitusoireita. Sanna teki ne rehaksintestit. Jossa ne rotat kuoli. Miten se olisi osannut piirtää sen symbolin? Sehän oli salassa. Koska mä vittu. Ite jätin sille kopion siitä. Mä tapasin Stella Merihaaran. Tiiät sä, mitä se kertoo? No. Että Jussi hoiti tuuli sireenille. Luvat tiskin alta. Tuuli oli ruvennut itse kehitteleen sitä. Lääkettä ennen kuin Stella palkkas sen. Tuuli ja Jussi tunsi toisensa. Näköjään. Jussi sai jostain paljon rahaa. Sanoi. Voittaneensa ne raveista. Raveista. Stella kertoi hommaneensa. Sen duunin Jussille hampurista. Koska poliisi oli vihillä. Niiden touhuista. Mä en löytäni siitä mitään. Tuuli sireenillä oli. Tosi samanlaiset hiukset. Kukojen lautakamerakuvan naisella. Miks se ois tullu Saksaan? Tapaan Jussia. Jos Stella kerran hoiti sen pois silmistä. Ehkä se valehtelee. Ehkä Sannikin tiesi asiasta jotain. Ehkä sekin tunsi Jussin. Ehkä. Okei. Okay. Auto on pihassa, ei se kaukana oo. Odotellaan tässä. Vitut. Ku avataan. Mä oon aika hyvä tässä. Selkeesti lähdössä jonnekin. Onks sillä työhuonetta täällä? Oisko tuolla? Tää tarvii jonkun koodin. Tai sit ei. Ne on valmistanut sen myrkyn täällä. Jep. Hymyile. Hei. Soitan tekniikan paikalle. Okei. Okay. Nyt ulos äkkiä. Tää ei aukee. Okay. Väistä. Väistä. Nurmi. Nurmi. Hei. Nurmi. Hei. Nurmi. Hei. Oot sä kunnossa. Missä mun ase on? Se on ollut täällä. Ja se on vieni munki aseen. Ja puhelimen. Pitää päästä ulos. Täällä vieläkin sitä kaasua. Ai saatana, tää on kuuma. Ei tää ole kaasua, tää on savua. Auta nyt. Me ei voida mennä siitä, siellä palaa. Tää on ainoa ulospääsy. Me ei voida ees yrittää siitä. Ku siellä palaa. Tän on pakko olla ulkoseinä. Meidän pitää saada jotain. Millä me päästään tosta läpi? Jotain terävää, painavaa. Nurmi saatana, etsi. Mitä sä teet? Mä saan varmaan. Tehtyy näistä pommin. Osaat sä tehdä pommin? En mä tiedä. Kauan tässä kestää. Kauan siinä kestää. Voit sä olla hetken hiljaa. Tää on väärää. Mikä vittu sen nimi oli? Voit sä kattoo, onks tuolla jotain? Täällä on ammoniumkloridia. Sinkkisulfaattia ja kalsiumkarbidi. Just se. Tuo se tänne. Mitä jos se räjähtää tässä? Vittu ihan sama. Oot sä ihan varma tästä? Etsi meille joku suoja. Näytä valoa. Miten mä saan kaadettua tän niin? Etten mä räjähdä. Mä tuun sinne vauhdilla tai en tuu. Ollenkaan. Oot sä valmis? Oon. Okei. Okay. Oot sä kunnossa? Nyt ulos. Mä en kuule mitään. Ootteks te kunnossa? Joten kuten. Ja. Yrittäkääs pitää vähän parempaa. Huolta valtion omaisuudesta. Hyvä. Sireen on kadonnut. Puhelimet ja pyssyt oli roska. Laatikossa parin kilometrin päässä. Sieltä löyty pyssyt ja... Noi. Sori, ne voi vähän haista. Hei, ehtisit sä kattoo vähän tällaista. Tästä puuttuu ne kuvat onks toi sun mielestä tulehtunut? Tuut tonne autoon, mä katon sitä. Minkä sä otit? Jiipeen tuntien pääkallon. Tai ruusun. Vai oliks sulla jo semmonen? Oli. Se otti trivaalin. Ei kukaan ota enää trivaalia. J.P., sano ettet et ottanut rivaalia. Haistakaa te molemmat anaali. Pääovet kiinni, ei jaksa kuunnella. Se on varmasti tosi hieno. Ja. Lähetään. Minne? Voit sä avaa tän. Toi. Mä luulin, että se oli ruhje. Mut se on laserilla poistettu tatuointi. Nea oli operoinu sen muutamaa. Päivää ennen kuolemaa. Okei. Sunhan se pitäisi tietää. Sä oot sen nähny. Miten mä voisin muistaa? Olin sitä paitsi aika helvetin kännissä. Meillä ei ole elävästä neasta yhtään. Kuvaa, missä näkyis sen selkä. Semmonen missä ois elävänä. Miksi tää on tärkeetä? No, siksi. Tarkista sen teletiedot. Ja katso löytyykö siellä jonkun sairaalan tai muun numero. Missä voi poistattaa tatskan? Ei oo sairaaloita. Mut täällä on tatuointiliike. Nea Paarman puhelutiedoista. Löyty sun numero. Se soitti sulle joskus vuosi sitten. Vuosi sitten? Joo. Oot sä tosissas? Se on saattanut liittyä. Vanhan tatskan poistamiseen. Sillä oli se selässä. Ylhäällä keskellä. Okei, joo. Se kävi kerran. Mut mä en tehny sille kuvaa. Se katottiin kyllä valmiiksi, mutta se ei vaan tullut paikalle. Sitten kun se aika oli varattuna. Milloin se oli se aika? Nean syntymäpäivä. Nea kuoli edellisenä yönä. Oikeesti, joo. Se kuvio meni siis niin, että. Sillä oli selässä joku tökerö. Amatöörin hakkaama trivaali. Halusi peittää sen uudella kuvalla. Mä suosittelin, että... Että se käy eka laseroimassa sen vanhan. Pois, niin siitä tulee paljon siistimpi. Nea teki just niin. Minkä se halus siihen tilalle? M.H.M. Ootas, mulla on varmaan. Se ref tallessa. Joo. Just sen syntymäpäivän takia. Se halus tän sinne selkään. Sanoiko se... Miksi se halusi just sudenkorennon? Se symbolisoi vapautta. Onnea. Elämäniloa. Kaikkea sitä, mikä liittyy siihen. Että täyttää 18. Tai pitäis liittyä. Ne oli poistattanut tatskan. Selästä ja tilannu siihen korennon. Aikuisuuden kunniaks. Se ei ois tehny niin. Jos se ois päättänyt kuolla. Niin, että se ei tappanut itteensä. Nea murhattiin. Krister tai Sanna. Tai molemmat. Kos, lokakuu 2016. Toi on hyvä. Loviisa, syyskuu 2019. Moi. Kiva kun tulit. Tää mesta on remontissa. Mä en tieni. Voidaan mennä muualle. Mä en todellakaan tuu sun autoon. Miksi? Mä en halu lähteä Ibitsalle. Okei. Okay. Mitä sä sit haluut? 50 tonnia. 50 tonnia. Oot sä hullu, vittu? Ei mulla oo sellaisia rahoja. On sulla. Mä tiedän, kuka sä oot. Mulla on tallennettuna se sun puhelu. 50 tonnia ei oo paljon sulle. Hei. Mä maksan. Tasan sen Kolme tonni mistä me on sovittu. Jos ei duuni Ibitsalla kelpaa. Ni niin oos saatana ilman. Tai hei, mulla on parempi idea. Mä maksan sulle viis tonnia. Että sä häivyt ja mun. Ei tarvii enää ikinä nähä sua. Päästä irti tai mä soitan poliisille. Vittu, et leikin mun Nyt sä tuut autoon siitä. Onks se kuollu? Ei. Tajuton. Mitä sä menit tekemään? Sun piti maksaa sille. Se yritti kiristää. Kuka se on? Oliks sillä papereita? En oo kattonut. Onks se kolaa vai piriä? Helvetin puhdasta heroinia. Irrota sun vyö. Miks? Mitä vittua nyt? Laita se vyö. Pidä kiinni. Vittu. Tuli ilmoitus, että Sanna, Sireenin auto, näkyy kameroissa täällä. Luulis, että se ois jo paljon pidemmällä. Tuo on se torni, josta Nea Paarma löydettiin. Mennään. Mä luulen, et Sanna ja Krister tapponean. Nea sai selville niitten. Suunnitelman valmistaa myrkkyä. Ne raahas Nean sinne torniin ja lavasti sen itsemurhaks. Sit joku vaati todisteita, et se myrkky oikeesti toimii. Ja siksi ne tappoi kaikki ne ihmiset, jotka luuli saavansa apua. Laura pääs pakoon. Krister lähti sen perään, mutta mokas. Sanna tajus, et Krister jää kiinni. Siksi se murhas Kristerin. Ja lavasti sen korennon tekemäksi. Se ei malttanut odottaa vaan halus muuttaa sen myrkyn heti rahaksi. Miksei se sit oo? Jo jossain norjassa. Se oli poiminut kuvapinkasta. Kaikki nean kuvat. Sanna tapasi Kosilla 15 vuotiaan tytön. Ehkä se ei tunnistanut neaa silloin. Kun ne tappoi sen. Tule ulos autosta. Tää on tyhjä. Se on tuolla. Sanna, mee maahan makaamaan. Maahan makaamaan. Se on sidottuna. Okei. Mä otan ton teipin pois, okei. Ei oo mitään hätää enää. Pysy vaan paikallas. Tää voi vähän kirpaista. Nurmi, älä. Mitä vittua? Tuo laukku on täynnä sitä myrkkyy. Tunsiko sun sisko Tuuli? Mun miehen Jussin. Tunsiko? Lähtikö se sen perään hampuriin? Lähtikö sun sisko mun miehen? Perään hampuriin. Vastaa, mun on pakko saada tietää. Karppi. Voi olla, ettet sä saa ikinä tietää. Mitä siellä Saksassa tapahtui? Sun pitää vaan hyväksyä se. Sun pitää saada fokus tähän keissiin. Yksi asia mua häiritsee. Minkä takia heroiinia ja mistä se tuli? Nea ei käyttänyt kamaa. Niin minkä ihmeen takia Sanna ja Krister? Ois lavastanut. Sen itsemurhan justii yliannostukseksi. Ei siinä oo mitään järkeä. Mä uskon, et se kama tuli nealta. Miten niin? Luultavasti se pölli sen multa. Sitä oli mun himassa. Miks? Käytät sä? Vähän. Mitä vittua, nurmi. Mulle tuli siitä säteilystä. Helvetinmoiset hermosäryt. Välillä se tulee ja välillä se menee pois. Mikä on tilanne nyt? Nyt on ihan hyvä. Viime vuonna ei ollut. Mitä lääkäri sanoo? Ei mitään. Ne määrää ison kasan lääkkeitä. Mut ei ne mitään auta. Pieni määrä mahdollisimman. Puhdasta ja auttaa. Minkä takia sä et oo? Kertonut mulle tästä. Ei oltu puheväleissä. Sit korennolla on vielä. Yksi nimi siinä listalla. Nea sai huumeet sulta. Ja se kuoli siihen. Ois loogista, et se haluisi kostaa senkin. Mennään. Moi, J.P. Ters. Moi. Karppi, sun mailissa. On Jouni Paarman onnettomuusraportti. Okei, okay, kiitti. Tällä sairaalan autolla Paarmaa oltiin siirtämässä. Törmännyt johonkin eläimeen. Syttynyt tuleen, jaadiaadia. Kuski vöissä kiinni Paarma takaosassa. Molemmat paloi tunnistamattomaksi. Auton takaovi oli auennu. Se varmaan menetti tajuntansa ja kuoli häkään. Parempi niin. Mihin eläimeen se törmäs? Ei tässä sanota. Auto. Se on varmaan päässyt juokseen jonnekin. Miten se ois mahdollista? Kato tota jälkeä tuossa nokassa. Totta. Mitä sä etit? Katoamisilmoituksia, jotka sopis. Onnettomuuden aikaan. Ja paikkaan. Osuma. Dementiapotilas oli häipässy läheisestä hoitokodista ja hävini. Uskottiin, että se hukkui jokeen. Mut ruumista ei koskaan löydetty. Entä jos Parma? Selviskin siitä kolarista. Jos se ovi auksia. Parma tajus tilaisuutensa tulleen. Nähdessään. Sen alle jääneen ihmisen. Se vaihtoi sen kaavaatteet. Ja raahasi sen palavaan autoon. Tunnistamattomaksi palaneitten ihmisten henkilöllisyyttä ei varmisteta, jos tiedetään ketä ne on ollut. Kaikki ajatteli, että se toinen on Jouni Paarma, MHM, ja puoleen vuoteen kukaan ei sit tunnistanut sitä, paitsi Ossi Sireen. Sen takia se piti tappaa. Sä uskot, että Jouni Paarma elää? Joo. Sä et voi mennä kotiis yöks. Miks en? Sä voit olla paarman listalla. Ei se voi mistään tietää. Että ne sai sen kaman multa. Kuuntelit sä yhtään, mitä mä sanoin. Sä tuut meille yöksi. Aisen putkiremontin sekaan, vai? Just sinne. Oho. Mistä tää on? Löytyi varastosta. Se on varmaan Jussin vanha. Tiedät paljon tää maksaa? En. Paljonko? Ihan helvetin paljon. Hyvä